Musta tuntuu, että mä lennän, mutta mulla on silti tosi vahva kontakti maahan. Ja se kohta aina, mikä musta koskettaa mun paria, on hurjan elossa, joskus jopa kivun kautta. Se tuntuu tosi hyvältä luottaa itsensä toisen kannateltavaksi. Se on jollain tavalla aika terapeuttista myös. Sellainen olo, että nyt ei tarvitse itse kannatella itseä, vaan että toi tyyppi kannattelee mua viimeiseen asti. Se tuntuu tosi hyvältä ja luontevalta antautua siihen. Tuntuu kevyeltä, vaikka se ei sinällään kevyttä ole, mutta se yhteistyö. Toisen ihmisen kannattelu tuntuu hurjan vastuulliselta ja tärkeältä. Se vastuu on myös toisinaan aika pelottava ja jollain tavalla painava siinä mielessä, että mulla on oikeasti vastuu tästä toisesta ihmisestä ja hänen hyvinvoinnistaan ja turvallisuudestaan. Toisaalta sitten kun sen vastuun pystyy kantamaan ja se toinen ihminen pysyy siellä ylhäällä ja saa jollain tavalla sitä lentämisen kokemusta ja elämystä siellä, niin mä koen oloni tosi tärkeäksi ja jollain tavalla vahvaksi. Kyllä mä sanoisin, että Akuroga on paljonkin muuttanut suhdetta niin kuin koskettamiseen ja että miten paljon kosketus voi niin kuin tarkoittaa ja merkata ja miten paljon sillä pystyy niin kuin itseään ilmaisemaan. Kosketus on enimmäkseen urheilullista ja kokeilevaa ja tunnustelevaa ja oppivaa, mutta kyllä joskus joidenkin ihmisten kanssa niin siihen tulee se sellainen ekstra luottamuksen fiilis ja sellainen, jossa sitten vuorovaikutetaan myös muullakin tasolla kuin vaan fyysisellä tasolla. Se, että toinen ihminen koskettaa lempeästi ja se on luotettava se kosketus, niin se auttaa ihmisiä oppimaan olemaan lempeitä itseään kohtaan. Opettaa tuntemaan herkemmin omalla keholla. Keho herkistyy siitä toisen ihmisen kehosta, mikä on siihen lähellä. Meillä Suomessa ihmiset ei hirveästi kosketa toisiaan. Ja jos koskettaa, niin sitten sanotaan heti anteeksi. Että sori, anteeksi, että kosketin. Kun akrojoogassa sitä tapahtuu koko ajan ja nostetaan toinen ilmaan ja lasketaan alas ja kannatellaan toista. Kun tässä kuitenkin ollaan ihmeellisissä asennoissa ja aina välillä tapahtuu myöskin epäonnistumisia. Vaikkapa lentäjä voi tippua beissin naaman päälle, niin kyllähän niihin sitten rupeaa tottumaan. Että siitä tulee vaan perusjuttu, että se ei ole enää niin kovin kummallista. Jos mulla on epävarma olo vaikka jonkun tempun suhteen, niin useimmiten itsekin tietää sen, että kyllä mä pystyn. Niin kuin
Mä tiedän omasta kehostani vaikka tietyt asiat, että mulla ei ole esimerkiksi vaikka niin kuin venyvyyttä johonkin tiettyyn asentoon tai muuhun, sen mä tiedän. Ja siihen vaikka kuka sanoo mitään, että kyllä sä pystyt, niin ei sitä mitään apua, koska mä tiedän. Mutta sitten jos se epävarmuus liittyy johonkin uuteen, mitä ei ole kokeillut, ja sitten kun joku on että joo, että kokeillaan vaan, että kyllä sä pystyt, niin kyllähän se luo semmoista niin kuin itsevarmuutta ja aina kuitenkin tahtoo kokeilla. Epävarmuuden näyttäminen ei ole kyllä aina helppoa. Ja jotenkin sitä tahtoisi olla rohkea ja uskoa, että niin kuin automaattisesti, että niin kuin kyllä mä pystyin. Ja myös jotenkin se, että vaikka että sä näyttäisit muille sun epävarmuuden tai sanot ääneen, niin samalla siinä tulee sellainen olo, että sä myönnät myös itsellesi, että sä oot epävarma. Että niin kauan kun sä et sano sitä ääneen tai näytä sitä muille, niin kukaan ei tiedä sitä ja silloin ehkä sä et itsekään niin vahvasti jotenkin ajattele sitä. Vaikeaa on antaa toisen ihmisen kannatella ja rentoutua siihen. Mutta sitten kun siitä päästään irti, niin se on tosi ihanaa. Acrojooga tuo pintaan monenlaisia pelkoja. Pelkoja siitä, että ei riitä. Pelkoja siitä, että ei ole jollain tavalla riittävän hyvä tai mun kanssa ei haluta tehdä, mun kanssa ei haluta harjoitella. Mä uskon, että monet näistä peloista kumpuaa jostain vastaan paljon syvemmältä, mutta acrojooga on huikea ikään kuin reitti niiden tunteiden käsittelyyn ja jollain tavalla tarjoaa semmoisen turvallisen ympäristön myös, missä työstää ja huomata, että hei, että ei se asia ehkä näin olekaan. Olen vähän jännittänyt välillä sitä, että mä koen, että mulla on Sasken kanssa suurempi vastuu, kun mä veissaan Saskea. Taustalla on kuitenkin isä-poikasuhde, jossa isi osaa aina kaiken tai jotakin tämmöistä. Ja sitten mä oon varonut enemmän epäonnistumisia sitten ehkä aluksi Sasken kanssa, mutta sitten siitä on niinku päässyt vähän ylittä ja nyt se on vain ihanaa. Uskon, että acrojooga on myös opettanut sitä, että uskaltaa näyttää niitä pelkoja ja sanoa jopa äänen, että hei, että mua vähän pelottaa tämä tilanne. Pelkojen verbalisointi jollain tavalla on hurjan tärkeä taito kaikessa muussakin elämässä. Sittenhän sitä myös välillä on vaikea luottaa vaikka omaan kehonhallintaan tai johonkin omaan kykeneväisyyteensä. Että usko horjuu siihen omaan tekemiseen välillä. Jos mulla on hurjan epävarma olo esimerkiksi jostain yhteisestä liikkeestä, mitä ollaan harjoittelemassa, niin se auttaa ihan hirvittävän paljon, jos pari pysyy tosi vahvana ja luottavaisena ja osoittaa sitä luottamusta mua kohtaan. Koska silloin, jos mä aistin, että mun pari luottaa muuhun ihan kyvällä, niin tulee semmoinen olo, että mä oon ihan hassu, kun mä en itse luota, jos tää toinen luottaa näin hyvin. Tavallaan, että jos toinen ihminen näkee, että mä pystyn tekemään jotakin, niin se voi olla, että yllättäen mä pystynkin. Toki semmoinen niin kuin epäonnistumisen kokemus kuuluu mun mielestä hirveän olennaisena kasvattavana osana acrojoogaan ja aina ei vaan voi onnistua. Ja se, millä tavalla sä käsittelet epäonnistumisia ja mokia oman pään sisällä ja sen yhdessä sen parin kanssa on mun mielestä valtavan tärkeä opetus acrojoogassa, joka skaalautuu ihan suoraan myös muille elämän osa-alueille.
Mä oon isältä oppinut aika lailla kaiken. Se on vaan niin liikuttavaa sitten, kun oma poika on niin taitava ja mä voin olla myös hänen käsissään, eikä vain toisinpäin, niin kuin ehkä aikaisemmin on ollut, kun toinen on ollut pieni. Ei ole ketään muuta, kehen niin luottaisi yhtä paljon. Ja niin tietenkin se on sitten, kun on vaan täysluotto toiseen, niin se on aina tosi kivaa tehdä. Mä oon ylpeä meidän kyvystä vuorovaikuttaa. Vielä enemmän niin kuin arvostaa ihmisenä ihan vaan niin kuin tällaistenkin niin kuin osaamisen kannalta. Niin sitä kautta sitten taas oppinut tosi paljon, että millainen ihminen haluaa olla ja voi olla ja on. Mä luulisin, että acrojooga on opettanut Saskelle jopa itsenäisyyttä jollakin jännällä tavalla. Se tulee ehkä sitä kautta, kun acrojoogassa on niin paljon erilaisia ihmisiä ja meissäni tutustuu paljon uusiin ihmisiin ja siinä tulee sitten jollakin tavalla sitä itsevarmuutta lisää. Acrojooga-yhteisö on mulle semmoinen turvallinen paikka leikkiä ja jollain tavalla ottaa kontaktia itseen ja muihin. Hurjan turvallinen yhteisö, johon on aina yhtä onni palata. Ei ole semmoista, niin kuin, ei ole mitään toista mun elämässä, ei ole mitään toista vastaavaa yhteisöä. Siellä on paljon ihan mielettömiä ihmisiä ja tuntuu hyvältä olla osana sitä isoa porukkaa. Ja sitten se yhteys, mitä voi ihmisten kanssa saada. Se on ihana. Ja se, millä on väliä, on se, että me ollaan siinä fyysisenä ja henkisenä olentoina ja kohdataan toisemme sellaisina kuin me ollaan. Ja se on jollain tavalla aika ainutlaatuista.